Kyllä on olen tähän tyytyväinen, että tämä on niin realistinen tapa siirtää nykyinen sosiaaliturva samalla julkisen talouden tasapainoilla ja menorakenteella niin, niin perustulomalliin. Että nyt saadaan kokeilun kautta sitten tuloksia siitä, että mitä, miten ihmiset toimii perustulon puitteissa. Mutta vihreät on kannattanut jo vuosikymmeniä perustuloa ja tämä on lähellä meidän mallia tämä esitys. Ja sillä voidaan poistaa väliinputoamista sosiaaliturvasta erilaiset silpputyöntekijät, pätkätyöläiset ja, ja pienyrittäjät, niin heillä olisi kannustavampaa tehdä töitä. Ja, ja tämmöinen rohkaisu parannisi ja vähemmän <coughs> nöyryytystä ja, ja, ja välinputoamista sosiaaliturvassa. Kiitos. Elina Lepomäki. No mä suhtaudun tähän hirveän myönteisesti ja yleensäkin perusturvan ja perustulon kehittämiseen äh, oli se malli sitten, mikä sitten lopulta hyvänsä pääasia, että päästään jotain kokeilemaan, äh, jos päästään suhtaudun vähän äh, pienellä varovaisuudella siihen, että näinköhän se ensi vuonna on mahdollista, siihen liittyy vielä, niin vielä monia haasteita, mutta, mutta oikeaan suuntaan mennään. Mä näen, että, että niin kuin äh, tytti tuossa sanoi, että, että ilman muuta ei pura kaikkia kannustinongelmia, mutta totta kai se purkaa kannustinongelmia osa-aikaisesta työstä pienestä yrittelijäisyydestä, jostain toimeliaisuudesta. Ja jos me halutaan kaikki kannustiloukut purkaa, niin sitten pitäisi sosiaaliturvan tasoa laskea niin paljon, että kaikkien ihmisten pitäisi käytännössä tehdä työtä, niin en usko, että Tytti sitä haluaa. Li Andersson. Joo, no kannatta myös perustulon siirtymistä. Meidän mielestä on oikein hyvä, että tätä asia nyt etenee niin kuin kokeilun kautta myöskin, että saadaan lisätietoa sitten siitä, että erilaiset mallit toimii. Tämä malli, mikä nyt on hahmoteltu tässä selvityksessä, ei ole sellainen, johon olen täysin tyytyväinen. Meillä on aina ollut hirveän tärkeää se, että perustulon kautta myös pyritään siihen, että parannetaan perustulon varassa elävien ihmisten toimentuloa ja pyritään myöskin tasamaan tuloeroja nykyistä enemmän. Ja tämä nyt hahmoteltu 550 malli ei sitä tee vielä. Et mun olisi hyvä, jos lähdetään kokeilemaan vähän korkeampaa osittaista perustuloa. ehdottaa 660 euron perustuloa. Joo, no se on itse asiassa yhdistetty sitten tämmöisen 130 harkintaisen tukeen, niin se yhteenlaskettu summa meidänkin mallissa on 750 euroa. Ja se on yksi toinen vaihtoehto tässäkin raportissa, mikä olisi mahdollista kokeilla tämmöisen osittaisena perustulon pitäisi sitä parempana. Mut sitten mitä Tytti sanoi näistä byrokratiaongelmista, että se on totta, että osittainen perustulo ei ratkaise kaikkia ongelmia, mutta byrokratiaa se kyllä vähentää, mm. jos ei. Eli, eli nämä tutkijatkin toteaa, että nimenomaan niin tämmöistä byrokratialoukkua, myöskin tämmöinen vähän pienempi osittainen perustulo, niin siihen se kyllä auttaa. No sekin taas riippuu tutkijoista, että osa ekonomisteista on sitä mieltä, että ei auta byrokratiaa. Mitä mieltä, miten te katsotte tätä? Kyllä mä näkisin sen, että, että auttaa merkittävästi. Että totta kai aina kun tarveharkintaa jää, niin sitten ne ihmiset, jotka ei saa lisää ansioita perustulon päälle, joutuu turvautumaan jatkossakin asumistukeen tai toimeentulotukeen. Mutta tota, ne, joilla on mahdollista saada monista eri puloista, lisätuloja. Et yhä enemmän ihmiset tekee töitä sellaisissa olosuhteissa, että he ovat freelancereita, heillä voi olla projektityö, jossa he on palkansaajia, heillä voi olla oma yritys, jossa he on toiminimellä yrittäjinä. Nykyään sosiaaliturva poistuu ihmiseltä kokonaan, jos on, hänellä on yritys. Mutta perustulon pohjalle olisi aina kannattavaa tehdä sen päälle töitä, ja näiden ihmisten asema parannisi merkittävästi. Ville Niinistö ja Andersson katsovat, että byrokratia siis vähenee. Harkinta Mä haluan puolustaa tarveharkintaa, että haluatte niin kuin säilyttää sen. Kyllä. Ja, ja, Et... ja tosiaan se, että kun byrokratia vähenee, niin SDP puolustautuu sillä, että byrokratia on jatkossakin. Tehän olette rakentanut tämän meidän byrokraattisen malli, jossa on paljon eri tukia, jossa ihmiset jää väliin, ja kyllä se selkeästi tässä vähenee. Mm. Ei voi byrokratialla vastustaa sitä, että sitä vähennetään. Kyllä meidän pitää lähteä sosiaaliturvassa siitä, että suuri enemmistö ihmisistä on täysin oikeustoimikelpoisia, työkelpoisia, työkykyisiä ja työhaluisia ihmisiä. Ja meidän pitää luottaa heidän ensisijaiseen vapauteen ja vastuuseen ottaa sekä erilaista toimeliaisuutta vastaan lähteä yrittäjäksi. Se tarkoittaa sitä, että sen sosiaaliturvan pitää hyvin läpinäkyä. On hyvä, että se on tavallaan jatkuva, vaikkakin pieni, ainakin tässä nyt on alkuvaiheessa. Niin on jatkuva tiedät, että joka kuukausi tulee, ei tarvitse selitellä kenellekään mitään ja sitten teet sen päälle jotain. Otet, Mut, otetaan jo. koppia tuosta, kun Tytti tupura, Sano, että kaikille jaettava vastikkeeton etu passivoi. Ja tässähän tarkoitus on tietysti aktivoida ihmisiä mm. työttömiä, niin millä tavalla tämä perustulo aktivoisi? Minusta lyhyt vastaus vaan se, että ihmiset reagoivat taloudellisiin kannustamiin. Eli kun perustulo on helppo saada mm. ja sen jälkeen on aina kannattavaa tehdä töitä eikä tukia perätä myöhemmin takaisin, ei tule tämmöisiä byrokratialoukkuja niin kuin nykyään, että kun sä teet keikkahommia, niin sulta voidaan peru, peria myöhemmin enemmän rahaa takaisin, kun saat saanut tuloja töistä. Ihan ihminen ei enää uudestaan silloin me töihin, mm. jos sen näin käy. Tosiasiassa ja, ne mm. kannustinloukut vain pahenee nykyisestään tässä mallissa, jota nyt hallitus mahdollisesti lähtee kokeilemaan. Esimerkiksi... Byrokratialoukut poistuu. Ei byrokratialoukut, niin, mutta on no. aika, aika, aika Pitkält pitkälti ollut samaa mieltä, että kannustinloukut ei tässä poistu, ja tähän oli tavallaan hallituksen ykkös. Kannustinloukuja ykkös... olisi mm. mahdollista vähentää myöskin, jos lähdettäisiin siitä, että se ei olisi pakko olla, niin kun nythän tämä on rakennettu, kustan tämä malli. Eli jos olisi mahdollista rakentaa vaikkapa niin, että tehdään verotukseen muutoksia, meidän perustulomalli esimerkiksi rakentuu siihen, että tehdään verotukseen myös muutoksia, se rakentuu progressiiviseen verotukseen, mm -hmm. jolloin on mahdollista myöskin vähentää sitä esimerkiksi pienituloisiin työttömiin kohdistuvaa verotusta. Mm -hmm. Silloin me pystyttäisiin myöskin puuttumaan näihin kannustiloukkuihin. Mm -hmm. Eli tämä on myöskin niin tähän asetelmaan ja tähän malliin liittyvä ongelma, ei niin perustuloon ylipäätään. Eli jos sitä tasoa lähdetään merkittävästi nostamaan, niin sitten se johtaa verorasitteen Kyllä. nousuun, ja etenkin jos lasketaan sitten pienitulosten verotusta, niin maksumieheksi tulee sitten keski- ja hyvätuloiset. Ja, ja siellä, siellä porukassa on myös paljon kannustiloukkuja. Ja ne kannustiloukut on erittäin kalliita, koska kuitenkin keski- ja hyvätuloiset maksaa tämän meidän koko julkisen sektorin, äh, ei kaiken, mutta... Tasa on siinä. Vihreiden mallissa se on 10 euroa korkeampi, ja sitten sen päälle on, on tota se kysymys siitä, että mitä asumistuelle tehdään. Et jos asumistuki esimerkiksi, jos on kannusteloukkoja paljon, jos se korvattaisiin esimerkiksi tällaisella elinkustannuslisällä, niin, niin tota, sellaistakin on ehdotettu, niin voitaisiin välttyä siltä, että asumisen hintaan ei mene asumistuen menot. Et tällä hetkellä on suuri ongelma on korkeat asumiskustannukset, ja sille pitää tehdä jotain. Mut se on yksi huoltajien suuri loukku. Tässä on, täs on ongelma se, että, että se helposti johtaa itseään luo, ruokkivan kerteeseen, jos me mm. lähdetään merkittävästi korjaamaan sen tai elin, alueellisen elinkustannusten mukaan, mm. niin, niin sitten se helposti vuokrat nousee sen mukana ja ja, Joulu, näin, mutta tällä ja, ja, ja pitää, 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 täl pitää täl ihmisiä paikoilleen. Täl tässä huomaa nyt, että, tavallaan, että meillä on niin poliittisia erimielisyyksiä myöskin sillä, että mitä tällä perustulouudistuksella pitäisi, niin kuin mä sanoin, niin tässä olisi mahdollista tehdä niin verotuksella muutoksia, joista esimerkiksi työttömät sitten hyötyisi. Et meille taas on ollut tärkeää, että perustulon yhteydessä voidaan myöskin uudistaa verotusta tavalla, joka nimenomaan lisää sitä hyvätuloisten tuloisten maksutaakkaa, koska meidän mielestä se on niinku se suunta, mihin muutenkin pitäisi mennä. Et me halutaan pienentää tuloeroja Suomessa ja vahvistaa perusturvan varassa elävien ihmisten asemaa. Et vaikka tässä nyt on hahmoteltu tällaista yhtä mallia kokeilua, minusta on hyvä, että siitä puhutaan, siihen liittyy ongelmia meidänkin mielessä, kuten sanoin. Mutta jatketaan myöskin tätä yleistä keskustelua perustulosta, koska niitä erityyppisiä toteuttamistapoja on, on paljon. Yksi, yksi peruste, jolla tätä perustulua äh, kannatetaan, on se, että se vähentäisi tätä sosiaalitukien äh, alikäyttöä. Että kaikki ihmiset eivät, eivät äh, hae näitä tukia johtuen just siitä, että mm. ei ehkä kehdata. Tämä on vihreillekin ollut te pitänyt tätä, niin Tytti Tuppurainen, Arvi, mm. mitä mieltä saat tästä? No mäkin pidän sitä isona ongelmana, että järjestelmä on niin monimutkainen. Sitä täytyy yksinkertaista, jotta ihmiset saavat sen, mikä heille oikeudenmukaisesti kuuluu. Mutta taas pitää esittää se kysymys, että miksi pitää luoda koko kansalle, kaikille, myös hyvätuloisille, kansanedustajille, suurituloisille yritysjohtajille maksettava perustulo. Se on aivan liian järeä keino ratkaisemaan niitä ongelmia, mitä meillä tällä hetkellä on. Siis mallissa käytännössä verotuksella peritään keski- ja suuratiusilta se verustulla pois, mutta pienitulosten elämäntilanne ja elämänhallinnat merkit, parantuu merkittävästi. Ja mä hämmittelen sitä, että SDP, joka on ollut parantamassa suomalaisten työelämää ja sosiaaliturvaa sata vuotta, niin suhtautuu nihkeästi siihen, että ihmisiltä poistetaan nöyryytystä sosiaaliturvassa ja varmistetaan se, että ne, jotka on kaikkein heikommassa asemassa, heidän asema paranee, koska tällä hetkellä kaikki ei edes kykene ja jaksa hakemaan heille kuuluvia oikeuksia. Ja kyllähän se voimaannuttaa näitä ihmisiä jotka se on nöyryttävintä, jos ei ole työtä. Se on nöyryttävintä, jos ei ole omalla työllä tukia no, no, ei sitä. Mutta mut, kyllä tyhdytty. on pakko mm. huomioida, että on ihmisiä, joilla ei ole töitä <suh> tällä hetkellä. Ja siis niin kauan kun on työttömiä, on ihmisiä, jotka tarvitsevat sosiaaliturvaa, niin meillä on hirveän tärkeä tehtävä myöskin Rakentaa sosiaaliturvajärjestelmästä sellainen, että se myöskin takaa näiden ihmisten oikeus riittävään perustoimeentuloon. Minusta täytyy keskittyä työ työllisyyteen. Ja nyt hallitus puuhastelee ihan väärän asian kanssa jakaessaan tällaista perustulounelmat. unelmaa. Levomäelle vielä kommentti. Tässä siis ainoa tapa kohentaa työllisyyttä tässä maassa on tehdä merkittävä työmarkkinareformia. Mm -hmm. Tässä toivon teiltä SDPltä tukea, koska on hyvin tärkeää, että me saadaan työmarkkinat joustavammiksi. Ja siis ihmisten ei tarvitse joutua kärsijäyksi siinä. Pienituloiset ihmiset tulisi sillä palkalla toimia. Se edellyttää pienten ansiotulojen verotuksen keventämistä. Puhutaan vielä hieman tästä otoksesta. Tähän kokeiluunhan ei huolita alle 25-vuotiaita, niin miltä se kuulostaa? Minusta se on hirveän huono rajaus. Että mä en en sitä kannata. ja Syy sille, että se on tehty, on käytännössä vain se, että nuorten sosiaaliturva on tällä hetkellä niin heikolla tasolla, että nuorten mukaan ottaminen tulisi hirveän kalliiksi. Tämä on myös yksi ongelma tässä kokeiluasetelmassa, että ne on aika tiukat nämä reunaehdot, mikä sillä on luotu. Et, et meillä on, nuorethan, nuoret aikuiset ovat niinku pientuloisimpia väestöryhmiä Suomessa. Se pientuloisuus on siinä ollut kasvussa. Jos halutaan tutkia tämmöisiä niin käyttäytymismalleja, että miten perustulo muuttaa ihmisten käyttäytymissä niin toistensa kanssa. Esimerkiksi mä näkisin, että nuoret olisi niin just se, se ryhmä, jossa tämä varmaan niin ensimmäiseksi näkyy, että ehdottomasti pitäisi ottaa myös nuoret aikuiset mun mielestä mukaan tähän. Ihan lyhyesti loppuun. Muista olennaista on se, että nuoret ja opiskelijat niin, niin heillä on hyvin moninaisia elämäntilanteita ja heitä perustuloa helpottaa elämässään tosi paljon, että se on ikävää että tavallaan, koska heidän sosiaaliturvan tällä hetkellä heikko, niin sen takia heitä ei haluta kokeiluun mukaan. Et, et sit koulutukseen ohjaaminen ja opintojen, niin kun, opintoihin hakeutumisen vauhdittaminen on joka tapauksessa tällä hetkelläkin nuorilla ongelma, että kaikki ei pääse koulutukseen ja perustulomallissa siitäkin pitää pitää huolta. Kiitos keskustelusta. Tämä keskustelu varmasti jatkuu. Kiitos. Kiitos.